Järviä, Nuutsamehin Järviä ja sitten taas ollaan nyt tuota, en muista ketä ne muut, kyllä ne vielä ilmoittaa siinä, mutta siinä onko jopa joku NHL-pellojakin siinä muistaakseni. Mutta en ole ihan varmasti mene samaan. Kalakisa on niitä vasteja, se tosiaan on siinä joessa merikarvia, että siinä on jalokaloillahan siinä kilippa, eli perhovehkeitä. Heitelläänkö siinä sitten spintupeja vai mitä siinä heitellään, vaan
hommiin täältä ja näihin kuviin, eli 17.25 näihin kuviin ja